Ruudulla koneen jännitys suuri syntyy jo toisen kerran. June menetti isänsä vuosia sitten. Nyt hän asustaa äitinsä Gracen kanssa Los Angelesissa ja riitelee tämän kanssa hyvin usein. Asiaa ei helpota Gracen uusi miesystävä Kevin, joka mukavuudestaan huolimatta tuntuu vieraalta heidän talossaan. Kun äiti ja Kevin lähtevät matkalle Kolumbiaan, päättää June käyttää tilaisuuden hyväkseen ja järjestää bileet kotonaan. Kun äidin on tarkoitus palata matkaltaan, ketään ei kuulukaan. June ei myöskään saa puhelimellaan kiinni äitiään eikä Kevinia. Hän tajuaa pian äitinsä kadonneen ja joutuu itse tekemään valtavan määrän tutkimusta tämän löytääkseen, kun poliisikin tuntuu hyödyttömältä. Juttu on kuitenkin monimutkaisempi kuin June voikaan aavistaa. Vuoden 2018 jännityselokuva Searching oli todella suuri yllätys. Sen tapa kertoa tarinansa kokonaan tietokoneiden näyttöjen kautta olisi voinut epäonnistua nolosti, mutta taitavien tekijöiden käsissä se osoittautui elokuvan eduksi. Jäin odottamaan jatko-osaa mielenkiinnolla. Voisiko sama temppu toimia kahdesti vai jäikö tietokoneen ruudulla kerrottu tarina yhden hitin ihmeeksi? Luottamustani ei erityisemmin vahvistanut ohjaajien ja kirjoittajien vaihtuminen. Searchin elokuvan leikkaajat Will Merrick ja Nick Johnson hyppäsivät nyt kirjoittajien ja ohjaajien palleille. Ilokseni Missing kuitenkin osoittautui erittäinkin onnistuneeksi tarinaksi, joka saa uskomaan tietokoneen ruudulla kerrottujen jännärien tulevaisuuteen. Tieto siitä, että Merrick ja Johnson olivat alkuperäisen elokuvan leikkaajia, auttaa ymmärtämään myös Missing-elokuvan onnistumista. Leikkaamalla Searchingin he varmasti oppivat sen uniikin formaatin rytmin ja tavan paljastaa asioita. Näin ollen heidän oli varmasti helppo siirtää tämä tieto kirjoitukseensa ja ohjaukseensa. Missingissä on edeltäjänsä tavoin vahva rytmi, joka pitää katsojan koko ajan kiinni avautuvassa mysteerissä. He osaavat pitää jännityksen yllä, kun elokuvan päähahmo siirtyy sivulta toiselle. Keskittymällä tiettyihin osiin tietokoneen ruutua tai vaikkapa yksittäisiä nettisivuja, Merrick ja Johnson ohjaavat katsojan silmät oikeaan paikkaan. Ensimmäisen elokuvan tavoin Missing käyttää erinomaisella tavalla hyödykseen tekstiviesteillä keskustelua, näyttäen hahmon ajatuksen kulkua, kun tämä vaikkapa etsii parasta tapaa muotoilla viestinsä. Uudet leikkaajat Austin Keeling ja Ariel Tchaikovsky saivat selvästi Merrickiltä ja Johnsonilta oikeanlaisen ohjauksen ensimmäisen elokuvan tunnelman saavuttamiseksi. Mainiosta temposta ja tunnelmastaan huolimatta, Missing ei kuitenkaan aivan yllä edeltäjänsä tasolle, mitä tulee käsikirjoitukseen. Kyseessä on huomattavasti monimutkaisemman tuntuinen tarina, joka saattaa tuntua luotaan työtävältä joillekin katsojille. Mikäli ruudun tapahtumiin ei keskity, saattaa katsoja hyvinkin eksyä tarinasta. Omalla kohdallani tämä kuitenkin jäi hyvin pieneksi ongelmaksi. Missing nimittäin kannustaa katsojaa pysymään kärryillä, herättämällä jatkuvasti uudenlaisia epäilyksiä ja tarjoamalla yllättäviä käänteitä. Katsoja tuntuu pääsevän todella syvästi päähenkilö Junin päähän, tuntien tämän jokaisen epäilyksen ja tilanteen kaoottisuuden. Vaikka joskus jokin asia tuntuukin katsojalta itsestäänselvyydeltä, voi tulla varma, että kolme seuraavaa käännettä tuntuvat taas todellisilta yllätyksiltä. Siitä, miten ansaittuja nämä ovat, en ole satavarma. Se vaatisi varmaan toisen katselukerran, kun niitä on niin paljon. Mutta elokuvan viihdyttävyys palkitsee tässäkin mahdollisia ongelmia ja ylipäätänsä se, että elokuvan haluaa katsoa nähdä uudestaan, kertoo siitä hyvää. Hahmon rakennus on Missingissä onnistunut erinomaisesti, ainakin mitä tulee sen päähenkilön Juneen. Luultavasti jokainen on vähintään teidinä toivonut pääsevänsä hetkeksi vanhempiansa valvovien silmien alaisuudesta pakoon. Näin ollen hahmosta tulee heti samaistuttava, kun tämä alkaa järkkäämään omia salaisia kestejään. Samoin katsojan sympatiat on helppo herättää, kun saamme tietää hänen isänsä kuolemasta. Jokainen avioerolapsi myös tietää tunteen siitä, kun vanhemman uusi kumppani ilmestyy kuvioihin. Näin ollen Junen tunteiden kirjo on helposti koko ajan katsojan ymmärrettävistä ja samaistumisen piirissä. Hän ei myöskään missään vaiheessa vierähdä ärsyttämän puolelle, vaan osoittaa positiivisia piirteitään läpi elokuvan, yrittäessään löytää äitinsä. Hänen hyvätahtoisuutensa ja neuvokkuutensa ovat tässä todella vaikuttavia. Vaikka katsojasta onkin vähän hassua, että tämä ei keksi äitinsä helppoa salasanaa. Suurin voima Junen hahmon takana on kuitenkin häntä esittävä Storm Reid. Itselläni hän oli aiemmin tuttu melko pienistä rooleista 2020-luvun elokuvissa The Invisible Man ja The Suicide Squad. Näissä nähty palo kuitenkin osoittautui merkiksi jostain paljon suuremmasta voimasta, mitä Reid pääsee Missingissä esittämään. Hänen roolisuorituksensa on aivan huikea seurattavaa. Reidin tunteiden kirjo on valtava ja hänen karismansa ihastuttavan magneettinen. Häneltä löytyy asennetta ja ilmeitä tilanteeseen kuin tilanteeseen, pitäen koko elokuvan hallussaan alusta loppuun.
Odotan innolla, että pääsen näkemään lisää hänen työtään jatkossa. Ja oli iloinen sattuma, että hänen The Last of Us-jaksonsa sattui samalle viikolle tämän elokuvan kanssa. Muut näyttelijät tekevät vähintään yhtä hyvää työtä elokuvassa. Kaikki eivät toki pääse loistamaan vähäisen ruutuaikansa takia, mutta suoritukset asettuvat juuri oikein elokuvan maailmaan. Reedin lisäksi valopilkkuja ovat Joaquim de Almeida sekä Ken Liu. Itselläni lähinnä Fast Fiveista tuttu portugalilaisnäyttelijä de Almeida esittää keikkatyöläistä Javieria, kolumbialaista miestä, jonka June palkkaa auttamaan tutkimuksessaan. De Almeida antaa tälle roolille ihastuttavaa lämpöä, joka tukee katsojaa elokuvan paikoitellen synkässä maailmassa. Lostista tuttu Lee Jung taas saa herkullisen vaihtelevan roolin. Koko elokuvan ajan katsoja saa miettiä, onko kyseessä klassinen hyvä isäpuoli vaiko kaiken takana oleva petturi. Lee Jungin kiehtova roolisuoritus saa molemmat vaihtoehdot tuntumaan luontaisilta. Teemoiltaan Missing tuntuu käsittelevän jossain määrin samoja asioita kuin Searching teki. Molemmissa päähenkilö oppii perheenjäsenestään uusia puolia tunkeutumalla näiden sometileille näiden kadottua. Kommunikaatio-ongelmat ja se, miten huonosti saman katon alla asuvat ihmiset tuntevat toisensa, on läsnä molemmissa tarinoissa. Jotakin voi ärsyttää tämän toistaminen, mutta sanoisin perspektiivimuutoksen tuovan Missingin tarpeeksi uutta tehdäkseen sen tarinasta kertomisen arvoisen. Searching-elokuvassa pääosassa oli tytärtään etsivä isä, Missingissä taas äitiään etsivä tytär. Näyttämällä tarinan toisen osapuolen silmin, elokuvat yhdessä onnistuvat puhumaan ihmisten yhteisestä vastuusta, mitä tulee kommunikointiin. Vaikka on totta kai vanhempien tehtävä opettaa kommunikointitaitoja lapsilleen, on myös lapsen hyvä osoittaa kiinnostusta vanhempiensa elämään. Missing demonstroi hyvin, miten June omaan kaipuuteensa keskittyessään missasi paljon siitä, mitä hänen oma äitinsä on käynyt läpi tragedian edessä. Toisin kuin Searching, sivuaa Missing yllättäen myös anteeksiantoa ja tekojen sovitusta. Haluan välttää spoilereita, joten en mene yksityiskohtiin kovinkaan syvällisesti kiinni. Elokuvassa on kuitenkin lukuisia hahmoja, joilla on luuranko jos toinenkin kaapissaan. Missing heittää ilmoille kysymyksiä siitä, pystyykö ihminen muuttamaan tapojaan ja kasvaan yli virheistään. Kysymys on tärkeä ja sen takia itseäni hiukan harmittaa, että Missing ei anna tähän kovinkaan selvää vastausta. Tai ainakaan sellaista, jota itse selkeästi voisin tukea. Elokuva lopulta keskittyy tämän osalta ehkä liikaa erilaisiin juonenkäänteisiin ja katsojien yllättämiseen. Tällöin saman asian filosofinen laita unohtuu elokuvan lopun lähestyessä. Samoin elokuvassa jää ehkä hitusen liian pinalliseksi sen kommentointi nykyajan true crime -villitykseen. Missing tekee viittauksia edeltäjänsä elokuvan alussa näyttäessään, että Searchingin tapahtumista tehtiin elokuvien maailman sisällä jakso True Crime TV-sarjaan. Ja kun media tulee mukaan myös Junen äitin katoamistapaukseen, olisi elokuvalla ollut hyvä mahdollisuus sanoa jotain näiden hyödyistä ja haitoista. Lopulta tämä kuitenkin tuntuu jäävän pelkäksi sivunootiksi, hauskaksi pikkuviittaukseksi nykymaailmaan. Kenties tämän lisääminen elokuvan olisi tehnyt siitä entistäkin monimutkaisemman, mutta luulen myös, että muutamasta juonenkäyttöstä luopumalla tähänkin teemaan olisi voitu tarttua voimakkaammin. Kokonaisuudessaan Missing on todella viihdyttävä jännäri, joka näyttää Searching-elokuvan tyylin toimivan toisellakin kertaa. Sen mysteeri on todella viihdyttävää seurattavaa, tarjoten jatkuvasti uusia käänteitä katsojien päämenoksi. Elokuvan hahmot ovat mainioita, erityisesti loistavan Storm Reedin esittämä June. Missing ei ota täyttä hyötyä irti kaikista teemoistaan, mutta katsojan viihtyvyyttä teatterissa se ei vähennä. Kyseessä on tunnelmallinen ja mukaansa tempaava mysteeri, joka saa toimimaan lisää vastaavanlaisia elokuvia. Toivon myös teiltä positiivisia ja rohkaisevaa palautetta. Mitä mieltä te olitte tästä elokuvasta tai sen edeltäjästä? Onko tulevaisuudessa tilaa muillekin tietokoneiden näytöltä kuvatuille elokuville? Kenen pitäisi kadota seuraavaksi? Kerro mietteesi, painettuasi peukkua, tilannappia ja kelloa. Muista tsekata leffamedia.fi ja Marvel Podcast Suomi. Rakkautta ja kunnioitusta kaikille.